kyllä kovaa ajamalla rikki meni. Ja sit renkaatkin vielä varoittaa, että sit niinku ehkä kuulit tuossa, kun me tultiin muutamassa mutkassa ne vinkku. Joo. Siitä jo tietää sen. Sitten kun ne alkaa vinkkuun, ne kertoo, että nyt te ollaan pidon rajoilla, mutta ei sekään haittaa mitään. Niillä voi mennä niin, että luistaa. Tää on niinku uskomatonta kyllä tää kone, niinku, että tavallaan niinku tuntuu, että tämmöisessä vauhdissa on pakko laittaa kolmosta, että se jaksaa vääntää. Joo, mutta ei oo kyllä. Kyllä se vääntää kuvaa. Niin, tässä on 1,5 tuntia kuitenkin nyt jo. Niin kuin sanottu, niin se on jo 1000 kierroksessa on jo se yli 200 Nm. Kyllä se... Että on silleen aika letkeetä. On. Siis voi ajaa tosi letkeästi ja mukavasti, jos haluaa. Et ei oo pakko ajaa sille hampaatirvessä niin kuin joilla urheiluautoilla ja hakee koko ajan oikeeta välitystä. Kun ei jää liikaa katselemaan. Sitten ehkä kuitenkin on, että tällä olisi varmaan itse tuli saittua niin, että yrittäisi, että aika vähän käyttää jarruakin. Ja joo, näin on. Että ne ei lämpene ja tiedätkö? Joo, ei sitä mä sanoin, että tätä voi ajaa kyllä aika pitkälle vaan kaasulla ja ratilla. Kaasulla ja ratilla. Että tää on melkein niin kuin automaattia ajaa sitä.